avoimia työpaikkoja. NASA etsii kirjeenvaihtajaa Plutoon. Pluton kirjeenvaihtaja. Minä olen tutkinut muurahaisia jo 8 vuotta ja olen tehnyt myös toimittajan hommia. Ja avaruus on myös lähellä sydäntä. Kyllä. No kyllä minä nyt näillä perusteella voin sanoa, että paikka on todennäköisin teidän, että onneksi olkoon. Kiitos. Palaamme asiaan parin viikon kuluttua. TV-uutisista hyvää iltaa. Avaruussukkula Hades 13 on juuri saamiemme tietojen mukaan laskeutunut Pluton pinnalle. Ja nyt meillä pitäisi olla suora yhteys Pluton kirjeenvaihtajamme Silvia Karppiin. Kuuleeko Silvia? Kyllä kuuluu. Täällä ollaan nyt Plutossa ja tosiaan on hyvä ilmapiiri täällä. Olen itse muurahaistutkija ja olen seurannut näiden mukanani tuomien lajien käyttäytymistä täällä Plutossa ja hyvin pärjäävät, ihan iloisilta vaikuttavat. Kyllä. Mitenkäs sitten, kun täällä maassa ollaan paljon ihmetelty sitä, että kuinka korkeat lämpötilat siellä Plutossa voikaan olla, kun se on niin kaukana auringostakin, että onko toimittajalla ollut siellä kylmä? Joo, on vähän viileitä, mutta What the fuck is that? Oh fuck, oh my god, run! Help! Are you okay? The camera! Oh shit! älä syö minua! Ei! What the fuck is that? Ota tästä muurahainen! No. Ota muurahainen! What are you doing? Wait. Se söi muurahaisen. What the Söi muurahaisen. Se tykkäsi siitä. Oh my god. Ja olemme juuri menettäneet kuva- ja ääniyhteyden Plutoon. Sillä aikaa yhteyden paluuta odotellessamme menemme muihin aiheisiin. Ja nyt olemme jälleen saaneet kuva- ja ääniyhteyden Pluton pinnalle. Toimittaja Karppi. Täällä ihan kunnossa ollaan kyllä. Olen tavannut tällaisen paikallisen olennon ja havainnut hänellä suuren mieltymyksen muurahaisiin. Olemme tässä nauttineet muurahaisista ja hän tuntuu kovasti niistä pitävän. Mielenkiintoista. Tämän elokuvan tarjosivat Siiri Lehtonen, Jaana Kinnari ja Perttu Puranen. Tässä kaikki tällä erää. Näkemiin.